Eurooppa on hyvin moninainen maa-osa ja eurooppalaiset maat voidaan jaotella aika monellakin eri tavalla ja tässä nyt joitakin näistä. Eli yksi jakohan voidaan tehdä siis kielellisesti, eli Euroopassahan on kolme suurta kielialuetta. Eli Etelä-Euroopassa puhutaan näitä romaanisia kieliä, jotka pohjautuu siis tästä latinan kielestä, mitä roomalaiset puhuivat. Ja sen takia niitä kutsutaankin romaanisiksi kieliksi. Ja näistä voidaan esimerkiksi ottaa Espanja, Portugali, Ranska, Italia ja Romania tällaisina romaanisina kielinä. Ja sitten Länsi-Euroopassa ja Pohjois-Euroopassa puhutaan näitä germaanisia kieliä, eli saksan sukuisia kieliä, ja näitä puolestaan nyt esimerkiksi on nimenomaan saksa ja englanti ja tanska ja muut pohjoismaiden kielet, kun taas sitten Itä-Euroopassa ylivoimaisesti suurin kielialue on tämä slaavilaiset kielet, ja nämä Venäjän sukukielisiä kansoja, eli esimerkiksi Venäjän lisäksi Bulgaaria ja Puola ja Tsekki, ja tällaiset valtiot ovat siis näitä slaavilaisia kieliä puhuvia kansoja. Ja totta kai sitten näitä pienempiä kielialueitakin Euroopassa on, eli totta kai kreikkalaiset puhuvat ihan omaa kieltänsä siellä, ja sitten Baltian maissa, Liettuassa ja Latviassa puhutaan näitä balttilaisia kieliä, ja sitten totta kai tämä suomalais-ugrilaiset kielet ovat vielä sitten lisäksi siellä esimerkiksi, ja totta kai näitä muitakin pieniä kielivähemmistöjä nyt sitten siellä löytyy. Mutta monissa Euroopan maissahan löytyy näitä kielivähemmistöjä, kuten esimerkiksi Suomessakin löytyy ruotsinkielinen kielivähemmistö. Ja esimerkiksi Belgiassahan puolet kansasta puhuu ranskaa ja puolet flaamin kieltä, joka on oikeastaan hollantia. Mutta näitä vastaavia kielivähemmistöjä löytyy monesta muustakin valtiosta. Ja Sveitsikin on esimerkiksi hyvin monikielinen valtio. Eli näitä kielivähemmistöjä, suuriakin sellaisia, löytyy aika monestakin syystä. Ja näillä on olemassa aina joku historiallinen tausta, että mistä nämä johtuu. Eli eurooppalaiset kansathan ovat eläneet keskenään, varsinkin Keski-Euroopassa hyvin ja Itä-Euroopassa, niin vuosisatojen ajan, joten sillä tavalla totta kai tämä väestökin on sekoittunut sitten, ja samalla tavalla kuin rajat ovat muuttuneet monien sotien kautta, niin nämä ovat näitä kielivähemmistöjä ja sitten eri valtioihin sitten lopulta luoneet. Ja samalla tavalla Eurooppa voidaan jakaa uskonnollisesti, eli ensimmäinen jako voidaan tehdä tähän roomalaiskatoliseen ja kreikkalaiskatoliseen Eurooppaan, eli varhaiskeskiailla. Siitä Roomasta saaneet, tai ne alueet, jotka saavat Roomasta tämän kristinuskon, niin muodostivat tämän roomalaiskatolisen kristikunnan, ja sitten puolestaan ne, jotka saavat sen tuolla Bysantista, eli vanhasta Itä-Roomasta, muodostivat tämän ortodoksisen kristikunnan, ja tässä totta kai tuli semmoinen ensimmäinen kulttuurinen jako, ja sitten tässä uuden ajan alussa 1500-luvulla alkoi tämä uskonpuhdistus Saksasta, ja sitä kautta sitten osa Euroopasta irtosi tästä roomalaiskatolisesta kristikunnasta, ja sitten tämä uskonnollinen raja nykyään Euroopassa vakiintui tuossa 1500-1600-luvulla näiden uskonsotien jälkeen, ja aika lailla tuossa 1600-luvun loppupuolella, niin sen jälkeen ei enää tähän uskonnolliseen karttaan juurikaan muutoksia Euroopassa ole tullut, eli Pohjois-Saksa ja sen siitä pohjoisempaa, niin pääasiassa on siis sitten tätä protestanttisen kristinuskon alueita, kuten Suomikin. Mutta samalla tavalla Euroopassa on näitä muitakin jakolinjoja, näin, mikä erottaa näitä yhteiskuntia. Eli ensinnäkin totta kai Länsi-Eurooppa oli Itä-Euroopasta erillinen. Eli tämä kansanvaltainen hallintojärjestelmä ja demokraattinen hallintojärjestelmähän kehittyi vuosisatojen kuluessa täällä Länsi-Euroopassa. Eli ei tämmöisenä yhtäkkisinä askeleina, vaan vähitellen. Pääasiassa nimenomaan tämä valistusaika ehkä oli se merkittävin edistävä tekijä siellä, mutta 1800-luvun ismit, nationalismi, etunenässä ja liberalismi sitten lopulta siirsivät näitä Länsi-Euroopan valtioita enemmän tähän kansanvaltaiseen hallintojärjestelmään, kun taas sitten Itäisessä Euroopassa tällaista historiallista taustaa siis ei ollut, eli tämmöistä sanotaanko luonnollista demokratiakehitystä ei Itä-Euroopassa näinä vuosisatoina siis tapahtunut käytännössä lainkaan, ja hyvä on muistaa, että ihan 1900-luvulla suurin osa Itä-Euroopan valtioista oli oikeistodiktatuureja, ja sitten puolestaan 50-luvulta eteenpäin tai toisen maailmansodan jälkeen Neuvostoliittohan pakotti nämä valtiot sitten kommunistisiksi diktatuureiksi. Ja sitten kun Neuvostoliitto romahti tuossa 90-luvun alussa, niin sen jälkeen vasta näissä useimmissa Itä-Euroopan maissa ollaan sitten otettu käyttöön tällainen demokraattinen hallintomalli. Ja sitä kautta useissa näissä on myöskin ollut sitten hieman ongelmia tämän kanssa, mutta pitää nyt muistaa, että useimmissa Itä-Euroopan maissa tämä demokratia on ollut alle 30 vuotta vasta
olemassa, joten sillä tavalla on melko nuoria demokratioita. Ja samalla tavalla Venäjällähän ei demokratiaa totta kai ole vieläkään, eikä myöskään Valko-Venäjällä, ja molemmat maat ovat eriasteisia diktatuureja tai demokratuureja, niin sitä kautta näitä eroavaisuuksia hallintojärjestelmissä Euroopassakin sitten löytyy. Ja samalla tavalla myöskin vielä 70-luvun loppuun asti Portugali ja Kreikka ja Espanja olivat myöskin ne tällaisia oikeistodiktatuureja, ja heidänkin demokratiakehityksensä alkoi siis vasta 1980-luvulta eteenpäin. Mutta taloudellisia eroja voidaan nähdä jo hyvin pitkältä ajalta, eli totta kai näitä oli jo oikeastaan keskiajallakin, eli Itä-Euroopassa oli selvää maaorjuutta, kun taas Länsi-Euroopassa oli tätä feodalismia. Ja totta kai sitten tämä teollinen vallankumous 1700-luvun loppupuolella ja 1800-luvulla jylläsi ympäri nimenomaan Länsi-Eurooppaa ja sitten myöskin Yhdysvaltoja. Ja tämä repi jo tietynlaista elintasokuilua läntisen ja itäisen Euroopan välille, mutta se suuri elintasokuilu tuli oikeastaan tämän kylmän sodan aikana, eli kun nämä useimmat Itä-Euroopan maat olisivat sen noin 40 vuotta tämän rautaesiripun takana, eli Neuvostoliiton etupiirissä, niin totta kai tämä näkyy nyt sitten sillä tavalla, että nämä entiset näissä entisissä Itä-Blokin maissa elintaso ja tulotaso ihmisillä on selvästi matalampi verrattuna Länsi-Eurooppaan. Eli esimerkiksi voidaan ottaa Suomi ja verrataan suomalaisia tai Suomen elintasoa virolaisten elintasoon tai venäläisten elintasoon, niin tämähän tulee selväksi esimerkiksi siinä jo aika hyvin. Mutta kylmä sota tai tämä elintaso tietyn asteinen elintasokuilu kuitenkin oli olemassa jo ennen kylmää sotaa. Ja samalla tavalla eri valtiothan ovat myös hyvin eri-ikäisiä, eli osa on joko toisen tuota keskiajalta, eli esimerkiksi Ranska ja Englanti voidaan ottaa tällaisena esimerkkinä, että ne ovat olleet olemassa jo melko lailla sen, ei ihan 1000 vuotta, mutta melkein. Ja samalla tavalla Tanska ja Ruotsihan ovat myöskin hyvin vanhoja keskiaikaisia kuningaskuntia, ja joten näitä vanhojakin valtioita löytyy, kun taas tuoreimmat ovat syntyneet tässä 90-luvulla tai 2000-luvullakin osa, ja sitä kautta Suomikin on vasta sen noin 100 vuotta vanha. Joten sillä tavalla nämä valtiot ovat hyvin eri-ikäisiä, joten tämä totta kai vaikuttaa siihen vaikutusvaltaankin, mitä henkisesti valtio ehkä voi omata. Eli esimerkiksi Italiahan on totta kai hyvin vanhaa eurooppalaista kulttuurialuetta, niin sitä kautta totta kai italialaisten mielestä pitäisi heilläkin olla sitten enemmän sananvaltaa jo tästäkin syystä. Ja totta kai eri valtiot ovat myöskin luonnollisesti hyvin eri kokoisia, eli Saksahan totta kai nyt on suurin näistä EU-valtioista niin väestöllisesti kuin taloudellisestikin. Eli taloudellisesti totta kai hyvin paljon suurempi kuin mitä esimerkiksi Ranska tai Iso-Britannia. Joten sillä tavalla Saksalla on sitä vaikutusvaltaakin EU:ssa sitten huomattavasti enemmän kuin tämmöisillä pienillä valtioilla, kuten esimerkiksi Suomella tai Belgialla tai Itävallalla tai tällaisilla tämän kokoisilla valtioilla. Mutta samalla tavalla osa maista on monarkioita, tai siis nimenomaan tällaisia perustuslaillisia monarkioita, eli heillä löytyy kuningasperhe niin kuin Ruotsissa tai Englannissa tai Isossa-Britanniassa, mutta nämä kuningasperheet eivät tai kuningas tai kuningatar ei siis oikeasti hallitse sitä maata, vaan heillä on tällainen muodollinen asema. Ja useimmiten näitä monarkioita siis johtaa pääministeri. Eli useimmissa Euroopan maissa pääministeri on nimenomaan se valtion oikea johtaja. Ja sitten löytyy näitä tasavaltoja, niin kuin Suomi, missä ei ole ollenkaan kuningasperhettä. Ja näissä tasavalloissa useimmiten on presidentti, joka on virallinen valtion päämies, mutta vain Ranska on oikeasti tällainen presidenttijohtoinen valtio, eli esimerkiksi Suomessakin presidentillä on keskivahvat valtaoikeudet, eli Sauli Niinistöllä tällä hetkellä on hyvin laaja ulkopoliittinen vaikutusvalta, mutta toki yhdessä hallituksen kanssa, kun taas esimerkiksi Saksassakin on presidentti, mutta liittokanslerihan se oikea valtion päämies on, eli Angela Merkel. Tällä hetkellä on siis tämä Saksan virallinen johtaja, vaikka se presidentti on, eli Saksa on tällainen heikon presidentin valtio. Ja osa maista on liittovaltioita ja osa taas yhtenäisvaltioita. Eli liittovaltiohan koostuu osavaltioista, kun taas yhtenäisvaltiossa ei ole osavaltioita. Eli Saksa esimerkiksi on liittovaltio, ihan niin kuin Itävaltakin on liittovaltio ja Belgia. Ja myöskin Venäjähän on liittovaltio, kun taas esimerkiksi Suomi ja Ruotsi ovat tällaisia yhtenäisvaltioita.
Mutta näissäkin yhtenäisvaltioissahan on myöskin sitä paikallista päätösvaltaa, mutta huomattavasti vähemmän kuin tällaisissa liittovaltioissa. Liittovaltioissahan osavaltiot voi säätää lakeja, jotka ovat voimassa sitten ainoastaan siinä kyseessä osavaltiossa, kun taas esimerkiksi Suomen kunnillahan ei tällaisia mahdollisuuksia totta kai siis ole. Mutta nämä maat, no ne maat, jotka nyt ovat demokratioita, eli kaikki EU-maat ovat demokratioita, niin käytetään useimmiten suhteellista tai enemmistövaalitapaa tässä parlamenttivaaleissa. Eli Suomessa toki käytetään tämä suhteellista vaalitapaa, missä jaetaan maa vaalipiireihin ja sitä kautta sitten tämän laskukaavan kautta saadaan ne edustajat eri puolueista sieltä vaalipiirin sisältä, kun taas sitten enemmistövaalitapaan ideahan oikeastaan on sitten se, että jos on olemassa ne tietyt vaalipiirit, niin se puolue, joka sai eniten ääniä, saa kaikki sen vaalipiirin edustajapaikat. Eli esimerkiksi Isossa-Britanniassa, kun käytetään tätä enemmistövaalitapaa, niin jos konservatiivipuolue sai 30% vaalipiirin äänistä, ja se oli eniten yksittäistä puolueesta, niin se konservatiivipuolue saa kaikki ne edustajapaikat siitä vaalipiiristä sinne Britannian parlamenttiin. Eli Suomessahan siis ei toimita näin, vaan meillä käytetään tämä suhteellista vaalitapaa. Ja samalla tavalla tässä hyvinvoinnin järjestämisessä on eroja Euroopassa. Eli esimerkiksi Suomi ja muut Pohjoismaat käyttävät tätä pohjoismaista mallia, missä verovaroilla ylläpidetään melko suurta julkista sektoria ja nimenomaan julkinen sektori sitten takaa nämä palvelut, kuten terveyspalvelut kansalaisille. Kun taas sitten mannermainen malli, mitä käytetään nyt esimerkiksi Saksassa ja Ranskassa, niin tätä vastuuta näistä hyvinvointipalveluista ollaan siirretty valtiolta työnantajille esimerkiksi, mutta se ei tarkoita sitä, etteikö valtio mitään sosiaaliturvaa esimerkiksi sen tarjoa, mutta huomattavasti vähemmän ja suppeammin kuin mitä esimerkiksi nyt sitten Suomessa, vaan nimenomaan se työnantaja vastaa aika suuresta osasta niistä tästä sosiaaliturvasta, mitä ihmiset tarvitsevat. Kun taas liberaalimallihan on käytössä esimerkiksi Isossa-Britanniassa, ehkä parempi esimerkki nyt tietysti olisi Yhdysvallat tässä, mutta siellä puolestaan julkinen sektori pidetään aika lailla pienenä ja sitten korostetaan sitä, että ihminen itse ottaa tai hankkii ne sosiaaliturvapalvelut tavalla tai toisella, eli useimmiten nimenomaan yksityisten vakuutusten kautta ja se tietysti tarkoittaa sitä, että useimmiten sairaalatkin ovat tällaisia yrityksiä, joista sitten voidaan ostaa niitä palveluita, varsinkin Yhdysvalloissa ja myöskin tietyssä määrin Isossa-Britanniassa, mutta toki Isossa-Britanniassakin julkisia sairaaloita kuitenkin on. Ja sitten on vielä tämä Välimeren malli, missä oikeastaan valtio ei juurikaan luo sitä hyvinvointiverkostoa, vaan nimenomaan suku, perhe ja seurakunnat ovat sitten puolestaan nämä, jotka tarjoavat tätä viimeistä turvaa ihmiselle. Ja sitä kautta voidaan tietysti kyseenalaistaa sitten, että onko tämä hyvinvointivaltiomalli oikeastaan ollenkaan, mutta esimerkiksi tällainen niin kuin tässä liberaalimallissa ja Välimeren mallissa tällainen hyväntekeväisyysjärjestöt ovat hyvin paljon suurempia kuin mitä esimerkiksi Suomessa, ja ihmiset lahjoittavat hyväntekeväisyyteen esimerkiksi huomattavasti ahkerammin kuin mitä esimerkiksi Suomessa tehdään. Ja tämähän totta kai johtuu siis siitä, että Suomessa ollaan verovaroin kustannettu tätä hyvinvointia sen verran muille tai muillekin ihmisille, että tämä ehkä nyt sitten heikentää tätä hyväntekeväisyyteen panostamista suomalaisten mielissä.